navigaattori olisi villi idea, pitäisi kääntyä oikealle. Ei ole vaan mihinkä kääntyä. Tie 91 pitäisi kääntyä oikealle. Talos vankka. Tää pitää olla vankka talo, että pysyy pystyssä. Olisiko jostain tämmöisestä tuntuu. No niin, niin lautalle haluais mennä. Kelihän on mitä mainioin. Todella. Mahtaakohan lautta liikkua tällä kelillä? Ja sunnuntaina. Eihän kai nyt olla ottaa tässä satamassa, että... Tässä ilmeisesti 3 varttia säästäisi, jos tästä pääsee yli. Verrattuna siihen, että kiertää maata pitkin. Sen verran tuosta äsken katselin vähän Google Mapsia. Tuolla on 91. Strömsö. Käänny oikealle tielle 91 ja aja sitten lautalle. No joo, mistä se nyt sitten kääntyy? Tää menee johonkin pihaan. Varmaan tosta. Mitähän tuo tarkoittaa? 65 pelti. Tarvitsisi ehkä vähän kääntää. No ehkä. Nyt tulee auto perässä kenelläkään. No ei oo lauttaa. Varmaan pitää maksaakin jotain. Mitenhän tää niinku toimii? Ei tässä kyllä mitään maksukoppia, että... Onkin niistä vaan nyt pitää missä. No mennään tonne ykköskaistalle sinne. Tuolla on jotain. Tekstiä tuolla. Mitähän toi niinku tarkoittaa? Otas tähän nyt parkkiin ja... Mä oon ihan pitkät housut jalkaa, koska ei ole enää sortsikeli. Ja tuolla on joku asuntoauton kuva. Mä käyn kattoo. Tuleehan ne tietysti ensin pois sieltä, ne, mitä siellä on. No juu, varmaan. Niin, mutta kato vaan, kun puomia opistuu. Noniin. Joo, no liikku. Hetken odotus oli tässä, mutta... Maksusta ei ole kyvältä oikein hajua, mutta ehkä joku automaattisysteemi. Kaikki varmaan selviää. Mennään tästä muiden perässä. Tuo menee nyt rekka edelleen, kun tänäänkin mahtuu niin kuin isommatkin. Joo, täällä oli, kun ajattelin, että kaasupullo pitää varmaan... sulkee. Ja niinhän me tehtiin. Näin ton kyltin tuon pidemmän, mutta en nähnyt tuota kaasupulloa tuossa kuvassa.
täällä on varmaan joku, joka opastaa sit oikealle kaistalle. Tonne reunaan kohteen meidän niin kuin tarkoitti mentäväksi. Ei tässä ole mitään kummempaa, ettei törmätä meihinkään. Kaponen tää kaista tietysti on. Tuo rekka niin iso, että se vielä pankissa. Niin. Autolautassa. Tuli sieltä automatka samaan. No niin, lautalla mennään vuonna yli. Katsotaan mitä käy. No niin, eka pätkä oli tämmönen 40 minuuttia lautalla ja nyt pitäisi olla lyhyt ajo ja toivottavasti keretään suoraan tuohon seuraavaan lauttaan, se onkin sitten lyhyempi. Pitäisi kestää 20 minuuttia vaan. Oletan, että nämä on silleen synkronoitu, että täältä tulijat kerkevät sitten seuraavaan lauttaan myös. Voisin se aika loogista. No ja meidän vuoro päästi tästä ja eiköhän tästä suurin osa porukasta mene sinne samaan paikkaan. Osa ehkä jää tälle saarille ja osa jatkaa sinne Tromsaan. Tuosta pääsis suoraan tietä pitkin, pitkä matka, ja tästä päästä sitten lautalle oikaisemaan aika pitkä siipi. Ja lauttaan matkan hinnastahan ei nyt tullut edelleenkään mitään selvyyttä, että tulee lasku kotiin jossain. Niin, eiköhän näissä ole tämmönen kamerasysteemi. Saa nähdä mitä niissä tunneleissakin, mitä kaikki on suhtittu menemään, että voi tulla aikamoinen laskunippu kyllä kotiin sitten. Mutta kertoillaan siitä sitten, jos ja kun näin tapahtuu. No, nyt meillä olisi semmoinen 24 minuuttia aikaa ehtiä seuraavan lauttaa ja tässä on noin 20 minuutin matka. Navigaattorin mukaan, niin teoriassa pitäisi hyvin keretä. Nyt ei pidä jäädä kuhnimaan kyllä mihinkään.
So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Mieletön tuuli tässä. Ja ihan kyllä uskalla rajoitusten mukaan ei sajaa. Vaikka vähän kiire on. Vaikka vähän kiire olisikin. Niin. Mutta aina pitää perille päästä. Sen mukaan pitää ajaa. Jos tää on niinku kesäkeli tämmönen, niin mikä on sitten talvella ja syksyllä täällä. Eikä. No ei kyllä käy. Tää on jännä homma, että kun oikein paha keli ja muuta, niin aina tulee joku villaroitsija jostain. Hurjaa hommaa kyllä. 13 kilsaa olisi vielä lautalle. No. Suora tie, mutta koko ajan pitää ohjata. Mutta yritetään pysyä tielle, katsotaan miten käy. Minuutti olisi niin kuin aikataulun mukaan aikaa. Lautta tuolla näkyy jo. Vajaa pari kilsaa matkaa. Täältä purkaantuu pois just, että. Mutta tässä me edellä taitaa olla tää jono, mikä on autoja, niin näitä taitaa kaikki olla menossa sinne lauttaa. Veikkaisin. Eiköhän tästä just keretä. Sopivasti oli tuossa pitkä matkaa 60 aluetta ja hirveä kaatosade. Ei tietysti yhtään helpottanut tätä projektia. Mutta toivottavasti toi pitää aikataulusta kiinni, niin just sitten kerran. No niin just. Siellä se lautta on, sinnehän mekin ajettais, kunhan vaan päästään. Toivottavasti mahutaan kyytiin. Seuraavahan lähtis tunnin päästä sitten. Ei kyllä tää sateessa ilmeisesti jaksais odotella. Voidaan aika rennosti täällä. Niin, no toki mieluummin tässä odotteleeko henkilöautossa. Se on ihan totta. Voidaan tehdä vaikka vähän voikkuleipää tai muuta. Joo. Käänny vasemmalle tielle 91 ja aja sitten lautalle. Siinähän se polkestar, mitä odottelisi, jos vaan sinne päästään. Aika mennyt myräkkä tuossa merellä, kyllä on. Vakaasti tuli toi edelleen. Ei kyllä, joo. Ei heilutellut. Ei meni vähän silleen niin kuin kallellaan, mutta. Mutta hyvin vakaasti. Se on kauheasti vähän niin kuin pienemmän näköinen lautta, mitä oli se edellinen. Ja autoja on aika kovasti.
Tuhotaan, nyt jo ehittiin, mutta en mahuta. Joo, tässä kävi silleen, että me oltiin niinku hienosti ensimmäistä joukossa edellisessä, mutta sitten purettiin sieltä eri järjestelmistä pois, niin me jäätiin sitten jonohänille sit siinä purkuvaiheessa. Mutta toisaalta loogista, että nämä vetäisi niinku about saman verran, kun nämä nyt selvästi tässä niinku samalla linjalla ovat. Meidän takana ei ole ketään, että me ollaan todellakin niin viimeisenä tässä tällä hetkellä. Aja lataalta. Onhan siellä, mutta me ei tuonne ylös kyllä mahtu varmaankaan. Että... Mä ymmärrän, että ne porukat vähän tunki siellä niin kuin ulos sieltä laivasta. Että... Mutta on tossa vielä tilaa. Jos meidän jälkeen enää tuu, niin kyllä me... Toi on paha vähän peruuttaa. Tää ottaa kuvia rekkareista. Joo. Hello. Hello. Yep. Yep. 273. Yep. Thank you. Thank you. No niin. Eli maksuhommat tässä näin. Eli noin 25 euroa. Ei tämä mikään katastrofi ollut. Me päästiin tähän nyt ihan keskelle. Päästiin. Yes. Noin. Hyvä. Ja nyt se meni. Saat ottaa varmaan. Joo. Sammutetaan nyt tää auto tähän näin. So this is how we end up. The game is set to play. Näin päästiin vastarannalle. Säästettiinkö tässä nyt tunnin ajo tai jotain? Tässäkin oli pikkuinen kioski. Olisi saanut kahvia itsepalveluna ostaa. Ja... Olisiko siinä ollut jotain valmiiksi paketoituja sämpylöitä. Mutta ehkä olen nyt sepä, että pääsit käymään vessassa. Kai ne niin kun... Se ei oikein uskalla vissiin. Tässä ei nyt ollut oikein ketään näyttämässä. Että... Täällä naurattaa varmaan niitä bussia, mikä sieltä on tulossa. Niin, tää on niin kuin osa bussilinjaa. Bussin numero 150. Noniin. Joo, ja tie oli 91 ja tosiaan tiehen sisältyi kaksi lauttamatkaa. Tästä sitten pöristellään sinne Strömsaan, tai Tromsa tai Trömsö, mitä se nyt sitten sanotaankaan, mutta sehän on saari, eli ö, eli Trömsö. Mutta jotenkin se on suomalaiseen karttaan päätynyt Tromsa. Tältä puomeja on kyllä joka paikassa, että varmaan talvella on vähän kysymysmerkki, että onko tie ajokunnossa vai ei. Siinä se on sitten selittäminen työpaikalle, että no ei, no nyt pari viikkoa päässyt, kun ei ole kukaan aurannut tietä. Me laittaa se navigaattori päälle, niin tiedetään paljonko meillä on matka. Vaikka eihän me ole mitään taas suunniteltu, että kunhan nyt
mennään sinne lähelle kohdetta ja varmaan jossain parkkipaikalla ollaan sitten ehkä yötä. 40 minuuttia niin oltais siellä Tromsassa sitten. Mietiskellään tässä matkalla sitten mihinkä mennään. Siellähän se Tromsa. Tromsö näkyykin jo. Se on ihan iso city. Tuommoinen mäkinen saari. Lentokenttä on siellä niin toisella puolella saarta. Se menee vinkkeästi näitä teitä tuolla saaren, tai tuolla saaren läpi tuolla vuoren sisällä. Siellä on niinku risteyksiä tai ainakin liikenneympyröitä ja kaikkea siellä kunnelleissa. Sinne meidän ehkä ei tarvitse mennä. En mä tiedä mahtuuko tää edes. No ei sillä otetaan joku hyvä paikka. Niin, lähdetään nyt kokeilemaan sitä. Niin. Joo, se oli niin kuin ainoa camping tässä, että se oli vaan kaikkia parkkipaikkavinkkejä. Jos on ison kaupungin kupeessa yksi ainoa camping, niin saattaa olla ovet mahdollisuudet, että siellä olisi tilaa. Teistä tiiä, sunnuntai-ilta. Moni voi olla lähtenyt pois. Se camping on niin kuin tällä puolella, niin kuin täällä, tavallaan mantereen puolella. Se keskustahan on sitten tuolla saaressa. Tuolla onkin tuo pitkä silta, mikä sitten yhdistää tuon saaren tähän mantereeseen. Sitten jos menee tuonne pidemmälle tätä vuonoa, niin siellä on se paikka, missä noin amerikkalaiset ydinsukellusveneet käy tankkaamassa. Nythän tänne ei enää tarvitse kaaren kanssa. Tämä keli kyllä muuttuu niin kuin tosi nopein. Täällä on muuten isoja karavaanikauppoja. Täältä varmaan löytyy meille lisää noita kemsa-aineita. Toisesta liittymästä tielle E8. Siinä on itse asiassa toinenkin, joku Skittenev 26 kirsaa. Joo, se on vähän pidempi. Joo, no, olisiko se sitten plan B? No. Täytyy olla 12 kilometrin päästä oikealle tielle ATV. Täällä on toi dieselin hinta ollut 22. Eli sehän on niinku yli 2 euroa litraa. Kyllä se täällä on sitten kalliimpaa. Meillä on nyt aika hyvin yli puoli tankkia tossa, että pitäisi aika lähelle sitten Suomen puolelta päästä varmaan. Voisi olettaa, että siinä on joku kyltti, kun tääkin asti on ollut kylttejä. Sitten seuraava oikealle. Joo, tuolla onkin kyltti. Käänny oikealle tielle, ATV. Siinä oli joku liikuntapuisto siinä vieressä. Se taisi olla. Ja 100 metrin päästä oikealle tielle älyvästi kävee. Aha. Ei se konekaan näitä norjalaisia kadun nimiä osaa sanoa. Käänny oikealle tielle älyvästi kävee. Arthur Antsensweg. Osaisko se sanoa semmoset? Ei toi kovin vaikealta vaikuttaa.
No camping on tossa. Se olisi hyvä tommonen tyhjä kenttä, mutta siihen ei saa laittaa. Welcome lukis siinä. Tää on kyllä ainakin aika paljon. No niinhän tuo näkyy. Ihan tuo näkyy. Kuulosti, että täällä on kyllä autoja ihan vierivieristä. Tää on vähän tämmönen parkkipaikka tyylinen meistä. Otetaan tuohon tyylikkäästi ja käydään sitten kysymässä, että onko matkalaisille paikkaa yhdeksi yöksi. Käydään kysy. Noni, ei ollut täällä. Täällä tilaa meille. Fully booked, sanoi neiti siellä tiskin takana. Muutenhan taas näyttää ihan toki ahtaan oloinen paikka ja aika tämmönen, sanotaanko tämmönen asfalttiplatta vaan, missä sitten on vieri vieressä, mutta siistin näköistä ja uuden näköistä. Mutta lähdetään nyt katsoa, mitä löytyy tosta. Tuosta keskustasta sit siinä olisi joku epämääräinen motelli camping, mikä muutama auto pitäisi mahtua. Se olisi kyllä ehkä sijainniltaan vielä parempi meille. Eikä tässä nyt suuria palveluita kaivata, että kunhan nyt johonkin päästäisiin parkkiin. Suihku olisi ollut ehkä ihan semmoinen positiivinen lisä. Mutta pärjäällään sit ilman, jos ei oo. Meillä on autossa. Joo, meillä ei vaan vettä enää ihan hirveesti, että suikuttelu välttämättä ei enää riitä. Suoraan sanon, meikäläinen ei kyllä sinne suikku hirveen hyvin mahu. Tästäkö se käskee meille? Että sitä oikein saa ajaa. Muuten ihan hyvä. No ei sitten. Toi Google Maps on silleen vähän paha, kun se ei niin kuin ota oikein kantaa siihen, että onko koska luvallista ajaa ja onko yksityisteitä tai onko jotain piha-aloja tai muuta. Se katsoo vaan absoluuttisesti lyhyemmän reitin. Ja eikä varsinkaan sijoita kantaa, että mahtuuko sinne joku asuntoa. No, et sä tiedä, että ei tiedä, mutta ei sille voi kertoakaan. Varoihin liikenneympärässä käydään kääntymässä. Ihan hauskasti, että päästään tonne ylös. No, täällä olisi Römsön helvetin enkelit. Ne on oikein valomainot. Olisikohan niiden pihalle voinut laittaa parkkiin? Kaksi, yksi, yhdeksän, viisi. Se on niinku... sanoisin 22. Joo, niin tiukka oikee. Nythän mä tiedän etukäteen, että tää silta ei mua hirvitä, kun mä oon tän ennenkin ajanut. Vaikka aika korkea kapone onkin. Mutta tästä ei tainnut hirveästi nähdä mitään.
Se mua voi vähän hirvittää tuolla kaupungissa, kun mä muistan, että se on aika jyrkkiä mäkiä ja hassuja liikennejärjestelyjä. Niin oli ehkä vähän erilainen vuokra-autolla tuolla kuin matkamökillä. Mihin me tuosta sitten alhaalta mennään? Niin kartan oikealle. Ja vasemmalle. Vähän heti tuosta. Miten sinne oikealle? No. Ja tuonne tuon rekan perässä. Täällä ei liikennettä ole hirveästi, että siinä mielessä. Mutta tosiaan nämä on aika jyrkkiä nämä. Nyt te vasemmalle tällä meidän rekan. Okei. Okay. Vastuumalle, mutta siis yrittääks tää niinku ajattaa mitään myyä? Mä en kyllä sinne aja. Se niin. Tarkoittaa, että tää Google Maps on aika tämmönen... Aika mahdoton oikeesti tässä. Matkailu käytössä, vaikka toiset näin väittää, mutta siellä on kielletty ajosuunta tuolla, etteipä sinne olisi ollut mahdollista ajaa. Antaako se jotain uusia seuraavasti? No katsotaan, miltä se näyttää. Ja taas se on kielletty. No, okei. Tuosta mentäisi sen tunneliin. Tämähän ei sinne maa. Mut siitä päästäisiin saadaan toiselle puolelle. Täällä on ihan P-paikkoja täällä. Kadun varassa. Onhan tässäkin joku kamera. Niin on. No, ehkä se on sitten. Läpi. Meni sitten käännytään oikealle. No, jos vasemmalle olisi saanut mennäkään, että siinä ei se kyllä. Kuinka paljon? Tänne. Niin kuin ihan kaikki. No. It's never too late to be a rockstar. Mitä talon seinässä? Toki on. Tää tie karku vasemmalle ja sitten solutteri. Nyt tonne niin kuin mentäis. Näkyyks täs nyt mitään sitten niin kuin hotellia tai campingia? Mutta nyt tää ilmoittaa tuolla perillä. Ai nyt oot perillä. Tässä on joku restaurantti. Liittyykö sitä asiaa mitenkään? Tässä on parkkiin vaan tuonne kadulle esseen. Otetaan sitten siihen ja mietitään sitä tätä asiaa sitten. Ei tässä kyllä mitään niinku... Ei oo mitään se. 9 tuntia saisi olla parkissa täällä kadun varressa. Mutta en täältä ehkä kovin fiksu paikka pysäköidä, kyllä. Joo, putkitaas vähän tilannetta. Sen verran voidaan tehdä pysäyttää. Noniin, lähdetään katsoa. Googlehan on ehdottamaa pysäköintipaikkaa tuolla satamassa. Se toki tässä on ihan joutomaata vaan, että käydään katsoa, sen saattaisi joku muukin ole parkissa, niin ehkä sitten uskaltaa. Tää opastaisi tästä. No tää opastaa suoraan. No. Se kun vähän kyllä jännittää se Google Maps, kun ei se oikein osaa. Kokeillaan.
ei tuot saa kääntyä vasemmalle. Hyvä, hyvä, hyvä Google Maps. Voi ihmiskat. Joo, älkää ihmiset suunnistako Google Mapsilla, ei se. Se ei ole navigaattori, se on vaan kiva kartta. En usko, että sun navi. No olis pitänyt. No mä en ole varma, että onko se sama paikka. Tää on tosiaan semmonen kaupunki, että täällä niinku on aika erikoiset nää liikennejärjestelyt. Silleen loogisesti ei voi oikein ajatella. Käänny oikealle tielle hetke koosteen. Paljon kiennettyä ajosuuntia ja yksisuuntaisia. Ja jotain järkyttävän jyrkkiä paikkoja. Sieltä siitä. Jalankulkija lämmin. Joo. Se sieltä vaan singahti. Tuosta mennään sitten. Meillä palaa vihreä. Pysyttele vasemmalla ja aja tiellä. Ensimmäiselle tielle oikealle. En nyt ymmärtänyt, miten toi tähän liittyy tähän ajamiseen, mutta... siis ei käytä tonne vielä, vaan nyt mä ymmärsin. Kyllä, kyllä. Eli mennään tosta niinku... yksi pykälä alas ja sen seuraavalle kohdalle. Käänny liikennevaloissa oikealle. Kiitos. Tämä oli hyvä ohi. Mutta eihän tostakaan niinku pidemmälle sais ajaa. Paitsi bussilla tai taksilla. Meillä on taas vihreä. Jatka ajoa 500 metriä kunnes tie päättyy. Ja käänny sitten vasemmalle. Tää kävelemässä pizzalaatikon kanssa alla. Sitten suoraan ja... saanut mennä. Ei vissiin vielä tästä. En mä en nyt usko siihen. Eiks sieltä ketään? Käänny oikealle tielle sitten anteeksi, ja käänny sitten seuraavalle tielle niin vasemmalle. Niin no, käänny se on. Täällä ihan lappaa listelemässä. Koska tässä se on ihan niinku uudella. Kutsua vastaan parkki. Joo, tää on siis ihan pysäköintipaikka. Mikä ihme on Sturkaatta kämppiin? Käänny liikennevaloissa vasemmalle.
Täällä ei niinku yhtään tämmöstä kanssa karavaanaria näy. Paitsi tuolla. Tuollahan noit on vaikka kuinka. Mut se on itse asiassa se paikka, mihinkä tota... Me ollaan menossa vai? Tai mihinkä mä kuvittelin, että me ollaan menossa. Olet saapunut määränpäähän. Strandviken parking. Määränpää on vasemmalla. No siitä voidaan olla montaa mieltä, mutta... Mutta täällä nyt ainakin on autoja. On paljon. Ei oo palveluita, mutta autoja on. Se on ihan... Tuntuu jättää, jos on tilaa. Semmonen ihan knoppitieto, että tässä oikealla on arktisten neuvoston pääkonttori, vai mikä se nyt onkaan. Eli tota, tää pitää maksaa jollain äppylällä. Täällä on tilaa, täällä on täyttä. Okei, tuohon seinän vieressä. No eiks tossa nyt oo just yksi kolonen? No on, yksi kolonen. Laitaanko keula vai peräsi? Ovet on niin kuin kaikilla noin päin. No, olkoon siinä. Ihan nyt. Mutta nyt täytyy tutkittaa, että millaista nyt. Joo, näköalat on hienoa, että tämä on tosiaan lähellä tätä keskustaa. Tästä kävelyä on kyllä kaikki ravintola ja palvelut sun muut. Joo, ja huupaa ei saa, että mä oon ollut tässä paikassa aikaisemmin. Missä sä et ois ollut? Tää on tämmöstä jättömaata tässä satamassa. Tota, ei se parkilla pysty maksamaan tähän pysäköinnin. Hirveesti on kyllä muitakin karavaaneja tässä. Just oli yksi kolonen, mikä me mahuttiin tähän. Ja tosiaan merinäköala ja ihan rauhallista. Vähän iltapalaa siinä tehdään. Vaikka ei ole kovin kaksinen, mutta näkymät on ihan jees. Ja ollaan ihan tässä kaupungin lähestöllä, että parin korttelin päässä on toi keskustan kaupat ja ravintolat.